Cheek on useaan otteeseen korostanut muun muassa viimeksi tuossa Hartwall Arenan finaalikeikassa, että juuri sä oot se ensimmäinen ihminen, joka otti hänet siipiensä suojaan yhdessä Bradin kanssa. Kerro hieman omiin sanoin teidän yhteisestä historiasta, kuinka sä näet sen? Joo, no itse asiassa Brad otti meidät molemmat siipien suojaa ennemminkin. Ja niin siinä aika nopeasti huomattiin sitten, että meillä on aika samanlainen niin kuin ajatus musiikista ja musiikin tekemisestä. Ja muutenkin noin mieltymykset musiikin saralla meni aika samaa. Niin aika luonnollisesti siinä isommassa porukassa, että lähdettiin sitten kolmisteen tekemään yhdessä juttua. Mites toi aseveljeys näkyy sitten lavalla? Pelaatko sä ihan omaa positiota vai koetko sä siellä lavalla olevasi itse myös stara? Ehkä jollain tavalla koen, että mä oon myös tietynlainen hahmo tässä porukassa ja osa niin kuin sitten odottaa multa tiettyjä asioita. Kyllä mä pelaan siihen yhteiseen pussiin täysin, muistaen kuitenkin, että minä olen myös siellä lavalla esiintymässä. Tottahan siellä eihän lavalle voi mennä anteeksi pyytelemään, että siellä on pakko olla, jokainen joka siellä on, niin on pakko olla vähän stara. Haaveilitko sä itse missään vaiheessa niin kuin ihan räppärin urasta? En oikeastaan. Mä oon jonkun verran tehnyt jotain soolobiisejä, enemmän tommosia streetstyleja ja muutaman muunkin, mutta en oikeastaan. Se jotenkin ei niin kuin tuntunut mulle semmoselta omalta jutulta. Tossa näkyy se ammattilaisuuden ero, että noi friendit, just nimenomaan Jare ja vaikka Bradin, niin ne on molemmat aika lailla ammattiartisteja, että ne pystyy niin kuin istumaan alas ja järkeilemään. Ja mä oon tosi semmoinen fiiliskirjoittaja, että jos mä istun pöytään alas, että kirjoitanpa nyt säkeistön, niin ei siitä oikein multu mitään. Olisi varmaan helppoa vastata, että siistein keikkamuisto on loppumyyty Stadikat, mutta tuleeko sulla mieleen mitään vähän yllättävääkin vastaus semmoisiksi tosi hienoksi keikkamuistoksi jostain pienemmältä paikalta? Keikkamuistoja on paljon hienoja lavalta, mutta mä näkisin, että ne siisteimmät muistot ja ne mitä kaipaa, niin ne tulee sieltä niin kuin backstageilta, backkarilta, hotellihuoneesta, autosta, niin kuin jätkien kanssa heitetään juttuun, vitsaillaan ja ollaan ehkä vähän väsyneitäkin jo. Ja tsempataan ja puhutaan asioista, niin ne on jotain semmoista, mitä jää niin kuin varmasti kaipaamaan joskus. Ne muistaa kyllä. No onko tämä Jaren tuplaajana esiintyminen, onko se avannut sulle ovia siviilielämässä millään tavalla? No, mitä sitä nyt sanoisi? Tottahan niin kuin on tavannut paljon hienoja ihmisiä, saanut uusia frendejä tosi paljon ja niin kuin kokemuksia. Sulla ei ole koskaan ollut palautumisen kanssa mitään vaikeuksia, että ensin on esiintynyt kymmenille tuhansille ihmisille. On ilman muuta. On. Kyllä siinä saattaa viikonlopun jälkeen pari päivää mennä semmoisessa pienessä, niin kuin, jos ei nyt usvassa, niin ainakin semmoisessa hämärässä olotilassa, että kun mennään sieltä ihan ylhäältä sinne ihan, ei nyt alas, mutta tullaan alas kuitenkin sieltä ihan ylhäältä haipista, niin kyllä se niin kuin vaikuttaa ihmiseen kuin ihmiseen. Mitkä sun mielestä on tuplaajalle tärkeitä juttuja? No se, että tekee sen, mitä on sovittu, mikä se kenenkin kohdalla sitten on. Tietysti niin kuin tietynlainen itsevarmuus ja semmoinen isot liikkeet on näyttäviä meininkiä ja niin kuin starana oleminen. Mutta siinkin on varmaan sit kahta koulukuntaa. Toisella se tuplaa saattaa olla semmoinen hyvinkin taka-alalla oleva, niin kuin mahdollisimman pimennossa oleva, vaan niin kuin musiikillinen, tekninen jeesi. Meesi taas on aina ollut sitä, että on pyörinyt ihan samalla tavalla siellä lavalla kuin itse ministerikin. Että vaikea sanoa, kukin tavallaan. Viitaten juuri siihen, että kun sä et ole kuitenkaan stara ja se ei anna sulle sillä tavalla ammattina mitään, niin onko tämä kaikki ollut sen arvosta? On ja enemmänkin.